Mitä saamelaisuus merkitsee sulle tai miten se näkyy sun elämässä? No, saamelaisuus on periaatteessa kaikki, mitä mun elämässä tapahtuu. Se on minä ja mun perhe ja mun yhteisö ja kaikki, mitä siinä välissäkin on. Että on tosi vaikea ruveta erottelemaan, että mikä musta ei olisi saamelaista. Että se on kaikki. Miksi sun mielestä saamelaisten aktivismi on tärkeää? No, että saamelaiset niin kuin ehkä näin niin kuin aktivismin keinoin yrittää saada niin kuin ääntään kuuluviin ihan tällä niin kuin perusoikeuksien tasolla, että ei se välttämättä ehkä aktivismia sinänsä ole, mutta niillä keinoilla voi saada ääntään tosi hyvin kuuluviin ja tärkeätähän se on ihan jo meidän niin kuin kulttuurin niin kuin selviytymisen kannaltakin, että jos ei me pidetä itsestämme ääntä, niin ei kukaan mukaan sitä tee. Ja minkä takia sun mielestä niin kuin just nyt tämän sun sukupolven aikana tämä niin kuin aate tai halu puolustaa oikeuksia on noussut paljon paremmin esiin? Mä näkisin, että nykyään niin kuin nuorilla ja saamelaisilla ylipäätään niin on paljon enemmän keinoja tuoda ääntään kuuluviin. Ja siis sosiaalisen median roolia ei tässä voi korostaa niin kuin liiaksi, että ääntään on kerta kaikkiaan helpompi saada nykyään kuuluviin. Ja siitä on ollut kyllä valtavasti apua ihan noin niin kuin yleisen tietoisuuden lisäämisen kannalta. Että mä näen sen ihan tosi hyvänä asiana, hyvänä kehityksenä. No, saamelaisten tulevaisuus näyttää vähän erilaiselta riippuen siitä, että mihin suuntaan katsoo. Että kielten kannalta näyttää paikoin tosi hyvältä ja kieliä ollaan saatu vahvistettua ja kehitettyä. Mutta oikeastaan kaikessa muussa ollaan menossa ihan päinvastaiseen suuntaan. Että meidän elinkeinoja on rajattu tosi rajusti viime vuosien aikana ja meillä ei ole enää samanlaista pääsyä niin kuin meidän perinteisille maa-alueille, jotka sitten estää tämän elinkeinon harjoittamisen. Että siinä on vähän semmoinen tilanne, että jos kieltä halutaan tukea, mutta ei tueta samalla kulttuuria ja elinkeinoja, niin silloin se tavallaan vähenee se kulttuuri semmoiseksi niin kuin kielelliseksi vähemmistöksi. Ja sitähän me ei tietenkään haluta. Että meillä on niin kuin alkuperäiskansana oikeus kaikkiin kolmeen. Että mä oon todella huolissani kyllä siitä, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa.